Jumala rauhaa taas. Se näyttää, että tämä etenee mulla on niin hitaasti tämä homma, että se pääasia, mistä minä ajattelin, että loppu Jeesuksen tuloon liittyy se loppuheräätys. niin se taitaa jäädä vielä neljänteen osaan, että tämä etenee vähän kuin tämä ei tervasa tämä. Mutta ne on tärkeitä kuitenkin nuo sananpaikat, joita on sydämelläni ollut, että niitä on pitänyt käydä läpi, että sanahan se ratkaisee nämä asiat. Mutta kun sanan tulkintoja on niin monenlaisia, niin mua on rohkassu ot ottaa tätä, tätä tulkintaa esille, kun Israelin messianinen juutalainen Paruh Korman on TV7 -llä niin suunnilleen samanlaista esittänyt. Ja alun perin oli Jukka Rokkakin, mutta hän sitten toisenlainen tulkinta sai vallan, niin hän sitten jää, ei sitä paljon pitänyt esillä. Mutta sitten niin, ja kun Jeesus antoi, tai ensiksi isä antoi Jeesukselle ja sitten Jeesus enkelin kautta Johannekselle ilmestyksen, niin siellä on se viimeinen sana monesta asiasta. Se on, siinä on paljon semmoista, mitä ei ole missään muualla raamatussa. Se täydentää Jeesuksen eskatologisten puheiden ja vanhan testamentin profeettain sanoman. Ja jotakin kohtia katsotaan sitten ilmestyskirjastakin siellä. Se on tarkimmat nämä, siellä on ihan tarkasti esitetty jopa aikajärjestyksessä. Te, tekee mieli ihan tässä jo sanoa, että ilmestyskirja ei etene sillain siksakkina, että Siinä olisi sineetit, pasuunat ja maljat niin kuin päällekkäisiä. Semmoisiakin hyvin huomattavat julistajat semmoista esittää, mutta näyttää siltä, että ei se etene niin, vaan se etenee ihan aikajärjestyksessä. Esimerkiksi kuudennen pasunan tuomio, sen seuraukset kestää vuosia. Se ei millään pysty olemaan päällekkäinen vihan niin maljojen kanssa ne on justiinsa ennen harmakedonia ne vihan malijat. Eli nämä ilmeisesti on peräkkäisiä ja sinetit on vielä ihan, ihan erikseen. Mutta sitten vanhan testamentin profetioista, niin tämä 70 vuosiviikon profetia Danielissa, niin se ratkaisee hyvin monta ilmestyskirjan tulkintaan ja jopa Jeesuksen eskatologisten puheiden tulkintaan liittyvää niin kuin semmoista ongelmaa tai epätietoisuutta. Siitä oli viime tunnin lopulla ihan, tai puolituntisen lopulla ihan lyhykäisesti, mutta katsotaan vielä sitä, koska siinä on tärkeästä asiasta kysymys. Daniel 9.24. 70 viikkoa on säädetty sinun kansallesi ja pyhälle kaupungillesi, siis Israelille. Sitten loppuu lainrikkominen synnistä tehdään loppu, pahat teot sovitetaan ja iankaikkinen vanhuskaus saatetaan voimaan, Näkyjä profeetta vahvistetaan sinetillä ja kaikkein pyhin voidellaan. Tämähän ei ole toteutunut vieläkään. Ei ole vielä Israelissa eikä muuallakaan niin loppunut lain rikkominen eikä tämmöiset ikävät asiat, vaan ne jatkuvat. Eli kun sitten tämä 70 vuosiviikon profeetia jatkuu, että Jerusalemia rakennetaan keskellä vaikeita aikoja seitsemän vuosiviikon ajan ja sitten 62 vuosiviikon, siinä tuli semmoinen väli, väliaika, niin sitten sanotaan, että 62 ja se plus se seitsemän viikon kuluttua voideltu tuhotaan, siis Jeesus, eikä häneltä jää ketään, Kaupung, niin, Jeesuksen ristin kuolema vuonna 30. Kaupungin ja pyhäkön hävittää hyökkäävän ruhtinaan väki vuonna 70. Ja sitten, mutta hän itse, tai se itse, saa loppunsa tulvassa. Rooman valtakunta sai loppunsa kansainvailusten tulvassa. Kaikki nämä on sen 69 vuosiviikon jälkeen, mutta ennen sitä viimeistä vuosiviikkoa, ja sitten se sano, tässä sanokin tästä viimeisestä vuosiviikosta, että joku hän tekee, lujan liiton lukee tässä raamattu kansallekin, mutta ilmeisesti vielä tarkempi käännös olisi, hän vahvistaa jonkun liiton monien kanssa yhdeksi vuosiviikoksi, mutta viikon puolivälissä hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin. Eli se viikon puolivälissä se temppeli häpäistään, jonka Israel sinne rakentaa. Jeesus sanoi, Siinä hänen aikanaan oli se temppeli ja mahtavimmillaan Herodes oli rakennuttanut sitä, niin sanoi, että katso, tässä on se, joka on temppeliä suurempi tai pyhäkköä suurempi. Ei pitäisi kiinnittää näihin näkyviin. Jeesus on paljon enemmän kuin mitkään temppelit. Ja kun Jeesus ei koko kansalle kelpaa vielä sen 70. vuosiviikon alussa, niin Jumala sallii sitten, että se temppeli häpästään. Mutta sitten noista tarkemmista. Tämä on aivan uskomatonta, miten tarkkaan Danielille näitä asioita annettiin. Hän sanoo täällä kahdeksannessa luvussa Danielin kirjaa jostakin, jostakin henkilöstä. 11 jae. Sotajoukkojen ruhtinastakin vastaan hän ylvästeli ja ruhtinalta otettiin pois joka päiväinen uhri ja hänen pyhäkkönsä paikka hävitettiin. Tästä on toinen käännösmahdollisuus. Hylättiin. Pyhäkön paikka hylättiin. Ja, äh, sitten 13. Ja sitten minä kuulin yhden pyhän enkelin puhuvan, ja toinen pyhä enkeli kysyi siitä, joka, siltä, joka oli puhunut, kuinka pitkää aikaa tarkoittaa näkyy joka päiväisestä uhrista ja kauhistavasta rikoksesta, jolloin pyhäkkö ja sotajoukko on luovutettu tallattavaksi. Hän sanoi minulle, vie, että tässäkin on nämä käännökset, että on niin vaikea kieli, että tästä voidaan kääntää monella lailla, niin tässä sanotaan, että vielä on 2300 iltaa ja aamua, mutta siinä, että kuinka pitkää aikaa tarkoittaa, niin vanha kirkkoraamatun käännös ilmeisesti on parempi. Se tarkoittaa 2300 iltaa ja aamua, sitten pyhäkkö asetetaan oikeaan asemaansa. No, raamatullisessa ajanlaskussa vuosi on 360 päivää ja seitsemän vuotta on 2520 päivää. Mutta tämä pyhäkön siis uhraaminen ja sen uhraamisen poisto yhdessä ovat 2300 päivää, eli se uhraaminen aloitetaan 220 päivää sen 70. vuosiviikon alkamisen jälkeen. Eli kun Israelilla ja seurakunnalla Niillä on eri, erilainen osa ja kutsumus, sen hän näkee jokainen, kun Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta otettiin, kun eivät häntä ottaneet vastaan ja annettiin seurakunnalle kansalle, joka tekee se hedelmiä. Ja ilmestyskirjassakin Johannes sanoi, että minä Johannes niin seitsemälle Aasian seurakunnalle, hän alunperin niitä puhui. Mutta tässä on merkillinen tämä, että se uhraaminen ja uhraamisen, niin kuin lakkauttamisen aika on yhteensä 220 päivää vähemmän kuin se koko seitsemän vuotta. Nyt en ole monen, monenkaan kuullut tähän viittaavan, mutta tuntuu, että on ihan pakko viitata Kookin sodan yhteydessä mainittaviin asioihin, jotka tuovat, tuovat niin kuin noita aika, aikamääriä, Täällä on Kookin, sodan yhteydessä, ja tämä muuten sitten ilmeisesti ratkaiseekin, että mikä se on se Kookin sota. Se ei ilmeisesti ole sama kuin Harmakedonin sota. Se on ihan asia erikseen. Mutta täällä on 39 ja 9, se nyt oli. Joo, Mä vähän tarkemmin. Niin, yhdeksäs Israelin ja Israelin kaupunkia asukkaat lähtevät porttien ulkopuolelle, kun kookin joukot on tuhottu. Polttavat aseita, pieniä ja suuria kilpiä, jousia, nuolia, nuijia, keihäitä. He käyttävät niitä polttopuina seitsemän vuotta. Onko siinä viittaus siihen, että tämä kookin sota on justiinsa siinä, kun seurakunnan ja armon talouden aikakausi päättyy ja se pakanoille vihan aika, mutta Israelille Jaakobin ahdistuksen aika alkaa, joka on se seitsemäs, seitsemän vuotta, seitsemäskymmenes vuosi viikko. Ja oli siinä joku toinenkin. 39.11. ja 13, luetaanpa vielä sekin. Sinä päivänä minä annan kookin Googille hautapaikan Israelista kulkijoiden laakson. Se on Abarimin laakso Jordanin ja tuon kuolleen meren itäpuolella. Koukin joukot ei pääse niin nykyisen Israelin puolelle ollenkaan. Ne kaatuvat Jordanin itäpuolelle ja ne haudataankin sitten. Annan hautapaikan, mutta silti sanotaan, että Israelista. Eli kuulkaa, Jordania, Libanon ja ehkä Syyriakin, ne häviävät valtioiden joukosta. Ja Israelille loppujen lopuksi tulee Egyptin purolta tai Egyptin virrasta Eufratvirtaan saakka se alue. Niin se Jordanian puolikin, mutta en mä ole vielä siinä. Mutta näin täällä sanotaan, että se on Israelin maata se kulkijoiden laakso, eli Abarimin laakso joka on merestä itään päin, se sulkee tiennoilta kulkijoilta. Ja sitten sanotaan, että Israelin heimo hauttaa heitä seitsemän kuukautta puhdistaakseen maan. Seitsemän kuukautta. Kolmekymmentä päivää on raamatullisessa kuukaudessa, kolme kertaa seitsemän, päivää. Ja siitä seitsemännestä kymmenestä vuosiviikosta ennen kuin uhraaminen alkoi, niin siinä edessä on 220 päivän väli. Niin ei voida aloittaa uhraamista ennen kuin maa on puhdistettu. Se, se seitsemän kuukautta, eli 210 päivää menee siihen, mutta sitten siinä jää vielä kymmenen. Tämä minä sanon hirveän varovasti. Mutta onko se sitten, kun näyttää siltä, että Kookin sota päättyy todella rajuihin juttuihin. Minäpä luen täältä. Jumala itse sanoo. Hesekiel 38 ja 21 eteenpäin. Minä kutsun kaikille vuorille niin miekan kookia vastaan, sanoo Herra toisen miekka on oleva toista vastaan. Minä käyn oikeutta hänen kanssaan rutolla ja verenvuodatuksella, rankka sadetta raikkiviä, tulta ja tuli kiveä minä annan sataa hänen ja hänen joukkojensa päälle sekä niiden monien kansojen päälle, jotka ovat hänen kanssaan. Näin minä osoitan suuruuteni ja pyhyyteni sekä ilmoitan itseni monien kansojen silmien edessä ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra. Onko tuo tulta ja tulikiveä, kuka ei toivo, että semmoista ikinä tulisi, mutta onko siinä viittaus ydinaseisiin? Siinä kohdassa, missä ilmestyskirjassa Kuuennessa sinetissä sanotaan, että maan kuninkaat, ja, ja, jota korman pitää, että se on se seurakunnan ylösoton paikka. Maan kuninkaat ja sotapäälliköt ja rikkaat ja orjat ja vapaat ja kaikki painelee vuorten kallioiden sisään, siis pommisuojiin. Eihän ne jonkun pienemmän jutun takia painele kaikki pommisuojiin. Mutta jos jokainen näkee, että nyt tuli se, mitä on pelätty, ydin ydinsotaa, Silloin painelee kaikki pommisuojiin. Ja silloin se saa selityksensä, että siinä on todellisesti niin kun viha alkamassa, mutta niin kuin puhe on ollut, niin seurakunta ei jää päiväksikään vihan aikaan. Ei päiväksikään, vaan lähtee niin kuin Jeesus itse sanoi, Luukas 17, Käy niin kuin Lotin päivinä, että sinä päivänä jona loot lähti sodomasta, satoi tulta ja tulikiveä taivaasta ja hukutti heidät kaikki. Samoin käy sinä päivänä jona ihmisen poika ilmestyy. Jos joku silloin on katolla, niin elköön menkö enää alas hakemaan, että arvopaperit jäi vielä tuonne laatikkoon. Ne, ne jää sinne sitten. Sitten vaan sieltä pitää siltä katolta pompata suoraan Herraa vastaan. Ja sano, että mihin muuhun se voi viitata, kun sanoi, että silloin toinen otetaan ja toinen jätetään. Ei harmakedonilla toista oteta ja toista jätetä. Kaikki jäljelle jääneet kootaan tuomiolle, kun Jeesus tulee harmakedonille. Että siinä on ero. Siinä on ero. Ja sitten vielä tuohon kookin sotaan liittyen 39 ja 6 jae. Jumala sanoo, minä lähetän, tai kirkkoraamatussa oli siinä uudemmassa minä senkoan tuleen maakokiin ja rantamaalle turvassa asuvien keskuuteen, ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra. Maakokin maa, se oli Venäjällä. Maakokin maa oli siellä, Ukraina ja Venäjä ja niillä alueilla, ja entäs rantamaa? Maa. Turva paikka meren takana. Jeremia 25, 15 ja 22. Vihan maljasta juotetaan myös rantamaan asukkaita, jotka asuvat meren takana. Tulee Maakokiin ja rantamaalle. Jos, jos tämä tulkinta on lähelläkään oikea, niin se on sitten jo täysrähinä. Ja se selittää sitten aikanaan sen, että kun tässä Koukin luvuissa, oliko se 39. luku ja ensimmäinen vai toinen jäi, hebrealaisessa tekstissä on semmoinenkin sana, mutta sitä ei ole suomalaisessa raamatussa, että jätän jäljelle heistä vain kuudenne osaan. Eihän semmoista tuhoa tuo mikään muu kuin ydinsota. Ja sama juttu sitten, jos se rantamaa Turvapaikka meren takana Euroopassa uskonnollisesti ja poliittisesti vainottujen turvapaikka yli 400 vuotta ollut Amerikassa. Jos se on se. Huh, nämä ovat hirveitä tulkintoja, mutta, mutta, mutta jos, jos ne kuitenkin eräänä päivänä toteutuu, ilmestyskirja näyttää, että niin ankeita asioita tulee tapahtumaan. Mutta kannattaa kuulua siihen joukkoon, joka ei jää tänne semmoiseen aikaan. Kannattaa todellakin katsoa, pitää vaatteistansa vaaria valvoa, että kun pasuna kajahtaa, niin sitten saa jäädä siellä, mitä siellä olikin siellä, jos on katolla, niin ne jääkö sinne laatikoihin, mitä on, mutta sieltä pompataan ylös. Ja Herra on siinäkin oikea mielinen vinkkaan tässä pikkusen siihen viimeiseen, jos Herra suo, että miksi se noinkin vaikeaksi voisi mennä ennen ylösottoa, että tulisi isompi herätys. Tämä on niin kovaksi kovettunut ja paatunut nämä nykyajan kansat, että ei muuta kuin sateenkaarta ja vaikka sun mitään. Ei. Kun se pitää kaikkien ihmisten kaikkialla tehdä parannus, ja ottaa Jeesus vastaan ja uskoa Jeesukseen, että olisi valmis ja, ja pääsisi, niin ehkä se on sen takia sallitaan mennä niin tiukalle, että ihmiskunta pannaan niin selkäseinää vasten. Ja silloin, kuulkaa, hirveän monet tekee parannuksen. Se, taisin sanoakin sen viime kerralla siellä, Kamalalla tavalla haavoittunut armeijan harjoituksissa tämä Tuomas Hallikainen oli melko vasta saanut sanan herralta, että tulee niin raju herätys, että miljardi ihmistä tulee uskoon. Se ei ihan pikkupaukuilla tule, on tämä niin paatunutta, tämä meno on nyt. Siinä tarvitaan jotain isoa ennen kuin semmoinen tapahtuu. Mutta jos se se kymmenen päivää mikä puuttuu siitä 220 päivästä, oiskin se, niin, tai kukaan toivo eikä, niin ydinsodan, niin kuin sanovat nuo asiantuntijat, että jos semmoinen syttys, se kestäisi noin viikon tai vähän yli, no kymmenen päivää. Ja Israel on aivan hirveässä ahdingossa siellä, joukot on tulossa, mutta ne jää sitten sinne Jordanin toiselle puolelle ja tekevät ainakin osaa parannusta siellä. Ja sitten kymmenen päivän päästä, niin ja muuten Jeesus tulee suuren pasuunan pauhatessa, siis pasuna juhla. Pasuna juhla Israelin juhlissa on 90 pasuunan puhallusta sinä päivänä. Ja illalla kello 18, joka, jolloin se vuorokausi päättyy juutalaisessa kalenterissa, niin kello 18 on valtavan pitkä pasunan puhallus ja sen nimi on suuri pasuuna. Jeesus tulee suuren pasunan pauhatessa. Ja Paavalikin sanoi, että pasuna soi ja Kristuksessa kuolleet nousee ylös ensin ja niin, niin edelleen. Että se ei ole semmoinen tapaus, että kukaan ei tiedä mitään muuta kuin yhtäkkiä vaan osaa häviää niin kuin oli eräskin tuolla suuressa seurakunnassa sanonut, että kun oli keskusteltu tästä, että ei tapahdu mitään. Ei tule tuota herätystä eikä tuu tuomiota, me vaan lähettää. Voi kun se olisikin niin helppoa. Mutta jos ei ole. No niin, Je Jeesus tulee ja, ja vie sitten omansa parempiin majoihin että 220 päivää en mene sanomaan, että tämä on nyt se oikea selitys sille kahdelle. Mutta mulla on erittäin semmoinen hytinä täällä, että entäs jos se voi olla. Kymmenen päivää ja sitten 210 päivää sitä maan puhdistamista. Ja sitten aloitetaan vasta temppelipalvelus. Niin kuin sanotaan tarkat ajat, 2300 se palvelusaika ja se on sanottu palvelusaika ja temppelin niin kuin palvelulakkautuksen aika. No semmoinen selitys, mutta niin kuin jo aikaisemminkin sanonut, tutkikaa sydämissänne ja lukekaa itsekin näitä, näistä. Ja jos ette vakuutu näistä minun tarjoamista selityksistä, niin antakaa olla uskokaa sitten jollakin toisella. Lailla. Minä en halua pakottaa kenenkään uskoa semmoiseen, mihin omaa tuntoja sydän, mutta mä on näitä sananpaikkoja niin kuin omassa tunnossani ja sydämessäni tutkinut ja näihin on loppujen lopuksi sitten päätynyt. Seitsemän vuotta, jo Aparmin laakso, nyt on käännettävä jo lehtiä. Joo. Sitten tämän Kookin sodan yhteydessä, Hesekiel 39, 21, 29, Israel nousee erityisasemaan. Se viittaisi siihen, että silloin on seurakunta mennyt. Nyt ei ole Israel erityisasemassa. Nyt on Jeesus sanoi tälle kalliolle, minä rakennan seurakuntani. Ja tuonelamportit eivät sitä voita. Nyt on aivan sama tässä, ei ole juutalaista eikä kreikkalaista, sanoo Paavalikin näistä uskon perusasioista. Mutta täällä se nousee, kulkaa ykkösasemaan, mikä näyttäisi minun mielestä viittaavan siihen, että seurakunta on mennyt. Silloin, kun lähetettiin tulta ja rantamaalle, niin seurakunta meni. Ja täällä sitä Israelin erityisasemasta sanotaan, 21 ja eteenpäin 39 luku Hesekieliä. Minä osoitan kunniani kansojen keskuudessa ja kaikki kansat saavat nähdä minun tuomioni, jonka minä panen toimeen ja käteni, jonka minä käännän heitä vastaan. Ja Israelin heimo tulee tietämään, että siitä päivästä lähtien minä Herra ole heidän Jumalansa. Ei ne nyt tiedä sitä. Se on useimmat, mitä lienee, vapaa-ajattelijoita, ateisteja ja kaikkea tämmöistä. Mutta kun näkevät, minkä pelastuksen Herra tuo, täys tuho näyttäisi olevan edessä. Ja sitten yhtäkkiä pyyhkästään koukijoukot pois. Siitä päivästä lähtien Israelin heimo tulee tietämään, että minä Herra olen heidän Jumalansa. Ja kansat tulevat tietämään, että Israelin heimo joutui pakkosiirtolaisuuteen syntivelkansa tähän. Niinpä niin. Ja, ja, sitten 25. jäi, Nyt minä käännän Jaakobin kohtalon ja armahdan koko Israelin heimoa. Minä kiivailen pyhän nimeni puolesta. Minä osoitan heissä pyhyyteni monien kansojen nähden, kun minä tuon heidät takaisin kansojen seasta ja kokoa heidät heidän vihamiestensä maista. Ja sitten sanoo kyllä täällä vielä lopuksi, että enkä jätä sinne ainoa heistä. Mutta se, se voi olla sitten täyttä totta vasta tuhatvuotisessa valtakunnassa. Mutta viimeinen jae tässä Hesekillin luvussa, niin minä en myöskään enää kätke heiltä kasvojani, sillä minä vuodatan henkeni Israelin heimon pää, heimojen päälle, sanoo herra herra. Seurakunta-aikana henki vuodatetaan kaiken lihan päälle. Mutta kun tässä vuodatetaan näköjään näyttää, että vain Israelin heimojen päälle, niin se on erityisasemassa sen seitsemän vuoden aikana. Ja se näyttäisi alkavan tässä, Koukin sodan niin lopussa. No joo, sepä aika menee ja minä et ennen kuin tämä ei tervosa, että <coughs> pitää, pitää kohta lopettaa, mutta mä katson vielä, onko tässä vielä joku. Niin, tuo tuli jo sanottu, että koukisotaa en pidä samana kuin ja Mutta sitten, joo. Hosea, katsotaan vielä tämä, että no miksi tähän on näin pitkä tämmöinen väli tullut kun 2000 vuotta. Sehän on aivan hirveää. Israel on ollut kansojen vakaanoiden potkittavana ja suorastaan tapettavana. 2000 vuotta, että miksi tämmöinen tuli, niin luetaan se vielä ennen kuin lopetan. Se on Hosea 5. Ho, hetkinen, väärää suuntaan lähti. Hosea. Hosea 5, 14 ja 15. Täällä näyttää taas puhuva Jeesus. Jeesus on puhunut vanhan testamentin puolella, kuulkaa, hirveän monta kertaa. Ja kielimiehet sanovat, että Jeesuksen nimikin Jeshua tai Jehosua on vanhassa testamentissa yli sata kertaa. Kyllä Jeesus on täällä tiedetty ja tunnettu. Täällä sanoo tämä, joka puhuu, minä olen Efraimille kuin leijona, Juudan heimolle kuin nuori leijona. Minä, minä raatelen, lähden pois, ja vie mennessäni eikä pelastajaa ole. Näin kävi Rooman sotajoukkojen tultua paikalle. Mutta mikä oli syy? Minä palaan asumukseeni, Jeesus. Hela torstaina. Minä palaan asumukseeni ja odotan, kunnes he tuntevat syyllisyytensä ja etsivät minun kasvojani. Ahdistuksessaan he etsivät minua. Jeesus tarjoamalla tarjosi kaikkea armoa ja hyvyyttä Israelin kansalle, jopa valtakuntaa, sillä hän aloitti saarnansa julistamalla valtakunnan evankeliumia. Hän tarjosi sitäkin, mutta kun tuli niin nöyrässä nasaretilaisen muodossa, niin ei kelvannut. Ei kelvannut. Niin hän palaa asumukseensa paikalleen, kunnes he tuntevat syyllisyytensä. Se oli helatorstaina, mutta sitten seuraava luvun alussa. Israel menee itseensä. Tulkaa, palatkaamme Herran luo. Hän on raadellut meitä. Nämä pakanain raatelut Israelia kohtaan, eihän niitäkään olisi päässyt tapahtumaan, jos Jumala ei olisi sallinut. Se olisi pikku juttu ollut Jumalalle, että Hitlerikin olisi potkassut tyhjää jo hyvissä ajoin. Ennen, ennen ennen, kuin ne hirmuteot tuli näkyviin, mutta eipä vaan. Kymmenen eri murha suunnitelmaa oli Hitleriä vastaan, mikä ei onnistunut. Esivallat on esivaltoja. Paavali sanoi, että ne on Jumalan asettamia niin rötkäleitä ja pahoja kuin välillä ovatkin. Niin tulkkaa, palatkaamme Herran luo. Hän on raadellut meitä, mutta hän parantaa meidät. Hän on lyönyt meitä mutta hän myös sitoo meidän haavamme. Hän virvoittaa meidät eloon kahden päivän kuluttua. Kolmantena päivänä hän meidät herättää ja me saamme elää hänen edessään. Yksi päivä Herran edessä kuin tuhat vuotta, tuhat vuotta kuin yksi päivä. Kahden päivän kuluttua, kaksi päivää, kaksi tuhatta vuotta siitä, kun Jeesus sanoi vuonna 30, pettyneinä ja murheissaan, Matteus 23, Jumalan valtakunta otetaan teiltä pois. Ja annetaan kansalle, joka tekee se hedelmiä tästä edes, ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimen. Ja se tapahtuu koko kansana Israelilla vasta harmakedonilla. Silloin he huutavat, kun täys tuho on taas edessä, niin Jeesus halkaisee taivat ja tulee pelastamaan heidät. Mutta kahden päivän kuluttua ja kolmantena päivänä meidät herättää, jos menis ihan tarkasti, niin 2030. <lustit> Mutta en mene sanomaan, että se on justiinsa se. Kun, tuota, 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 kun sanotaan, kahden päivän kuluttua ja kolmantena päivänä, niin se voi mennä pikkusen sinne, sinne ylikin. Mutta suunnilleen se kaksi päivää 2000 vuotta. Eikö sana ole aika ihmeellinen? Ja täällä Jeesus näyttää puhuvan. Ja jos me ei Jeesusta uskota, niin sitten me ei uskota enää ketään. Se on raamatussakin minusta Jeesuksen sanat on kaikista varmimmat ja kaikista syvimmät. Paavalikin hapuilee vielä joissakin paikoissa. Esimerkiksi sanoi, että sitä saa syödä kaikkia, mitä lihakaupasta tuota myyä ja siellä myytiin epäjumalille uhrattua. Niin Jeesus nuhtelee kaksi kertaa ilmestyskirjassa niitä, jotka syövät epäjumalille uhrattua. Jeesus ei hyväksynyt koskaan epäjumalien kumartamista, eikä niille uhrattujen lihojenkaan syömistä, sillä sen ajan pakana maailmassa melkein kaikki lihaa, mitä siellä oli myynnissä, niin oli niitä epäjumalille uhrattuja. No, se siitä, mutta jos Herra Herrasuoni jatketaan toisella kertaa ja, ja tuota, toivottavasti saatte jotakin, ja jos ette jotakin voi hyväksyä näistä selityksistä, niin saattaa tuo palautettakin ja antaa paremman selityksen. <tum> <tum> mutta näihin on päätynyt yli 30 vuoden aikana. Ja on hirveän onnellinen, että Korman ja Rokka oli suunnilleen, ovat suunnilleen samo, samoissa ajatuksissa. Siunausta kaikki.